Tervetuloa seuraamaan JYP-ottelun mediatilaisuutta. Ässille viime hetken voittomaalin turvin 3 pistettä lukemin 3-2. JYPin päävalmentaja Jukka Rautakorpi, kommentit ottelusta, ole hyvä. Hyvä sisääntulo peli. Eka erä oli meidän erä. Oltiin vähän vastusta edellä ja toka erä kääntyi sitten toisten painotta. Tässä tuli ehdottomasti paremmin toisessa erässä pelissä. Ja kolmas erä oli sitten, jos puhutaan 5-5 pelistä, niin hyvää meiltä. Oltiin vähän jopa sinne pikkus niskan päälle, tietysti tuo jäähymäärä tuohon kolmanteen erään. Niin se oli outo näin isoon pelin, että noin monta boksia tulee sieltä. En tietysti tuumariksi rupea tässä, että kun ne kaikki jäähyjä vai ei, mutta sitten ainakin väärässä päässä kenttä, niin jäähyt tuli joka tapauksessa niin meidän näkökulmasta. Ne tulee hyökkäysalueelta, niin se on selvä asia, että jos tuomari antaa heille aiheon, niin totta kai varsinkin vierasjoukkueena, niin se on selvä, että silloin pitää olla niin kuin tarkempi, mutta joo, tämmöinen niin eka erä oli hyvä meiltä ehdottomasti ja toka erä huonompi ja kolmas oli taas meitä selvästi parempi. 5-5 pelissä oltiin niin kuin muista. Luultiin tilanteen, että oltiin ihan tilanteen päälle, ei siinä ole mitään, mutta ehkä semmoinen yrittäminen ja fiksuus samaan korin laittaminen, niin se ehkä sitten osittain aiheuttaa noita tilanteita ja niin kuin sanon tuomariksi, se rupeaa noista jäähystä, mutta tuntuvat olevan vähän aika herkässä kaiken kaikki. No, tuli se kaverikin yksi tyhmä jäähys jossa kautta. Siinä mielessä vähän jää silleen kaivaa, että kuitenkin pysyttiin selvästi haastamaan kotijoukkue täällä. Vietos kolmas kerässä selvästi niin pelillisesti, ettei siinä mitään. Vähän korjailtiin asioita ja löydettiin parempia asioita tuon kolmanteen erään vielä. Niin. No joo, semmoistahan tämä on. Pienestä kiinni maalin pelihän tästä loppupeli oli, jotta hienoja pelejähän nämä on niin tapella ja oppia noita pienten asioiden marginaaleja pelaamaan kotiin päin. Tänään ei osattu sitä ihan loppuun asti tehdä. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Karri Kivi. Onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. Joo, hyvin. Samalla lailla näin noin kenttätapahtumat. Mutta tietysti tämmöistä tunteiden vuoristorataa niin joukkueella ilman muuta. Että siihen täytyy kasvaa ja näki kyllä, että joka äijällä oli 100 latinkia ja sitten kun tulee vaikka omissa soi, niin hetken aina tulee sellainen pieni palautuminen ja sitten taas kerätä itseensä, että sitähän se oli. Ja tietysti tyytyväinen tuohon, että sitten kolmannessa onnistui tuo voittomaali. Miten paljon päävalmentaja pystyy auttamaan tämmöisen itsensä keräämisen kanssa kesken ottelun, jos puhutaan näistä yksilöistä? Niin, sitä se on aina valintaa, että milloin tarvitaan ääntä ja milloin rauhoitusta ja malttia, ja se on joka päivä, joka erä oikeastaan eri kaava, että siinä koittaa sen mukaan toimia, miten on joukkuetta oppinut vuoden aikana tuntee, ja samalla lailla on sitten kyse välipäivistä tai treeniä ennen tai treeniä jälkeen, niin sitä se on koko ajan, että koittaa miettiä oikeita sanoja, että millä saisi jännitystä pois ja millä saisi niin kuin pelaajat liikkuu. Isoja onnistumisia erikoistilanne pelaamisessa kolmanteen erään, onnistunut AV ja sitten tietenkin erittäin iso maali ylivoimapelissä. Miten kommentoit näitä tilanteita ja peliä ja onnistumisia näissä erikoistilanteissa tänään? No, kyllä tämä oli semmoinen niin kuin maalin peli, jos joskus voi sitä sanaa käyttää, että se maali olisi voinut tulla kummalle puolelle tahansa, että sen kaltainen tämä peli oli. Ja nyt se tuli meille. No entäs Jukka, miten näet erikoistilanne pelaamisen onnistumisen? Siinä oli tosiaan teilläkin mahdollisuus iskeä se iso maali tähän iltaan tuossa kolmannessa erässä. No, saatiin ainakin vähemmän niitä mahdollisuuksia kuin vastustajat. Sillä määrälläkin on aina merkitys näissä. Mutta se ei nyt lähes jäähymäärä liian iso ehdottomasti, että kaveri saa enemmän mahdollisuuksia ylivoimaa pelata. Hän pelattiin hyvin alivoimia sinne, mutta AV hoidettiin todella hyvin. Oltiin aktiivisia ja jätkä pelasi todella niin kuin isolla sydämellä ja pystyi pelaamaan. Oikeastaan tulee tilannetta. Mutta tietysti tuo määrä oli sen verran kova, että se tietysti vähän tahtoo juosta joskus sitten vähän niin kuin noin. Mutta joo, niistä vähistä ylivoimista saatiin yksi maali tehtyä, että siinä mielessä hyvä asia. Ja ihan tuon loppuunkin tuli aloitusvoitto ja sekin oli kuitenkin erikoistilanne. Mutta pienistä oli sekin tietysti kiinni. Joo, ei mitään. Tämä on tämmöistä marginaalinen peli. Maalin pelihän tässä oli, että
paljon, tai juuri sieltä jos sieltä vaan jää ja ei pystytty löytämään niitä keinoja voittaa se peli, tehdä se maali enemmän kuin vastustaja. Siitä tietysti Tässille on, että pystyy hyödyntämään tämän viimeisen. Se on pikkusen, on haastatilanteet on vähän tässä liigassa jopa vähän lapselliset siinä mielessä, kun noita nauhoja on vähän tommosia, se mitä me saadaan käyttöön, niin ne on aika sattumavarasta, mutta pakkoa se oli katsoa, että oliko se veskari alla vai ei, mutta eihän meillä on tuo lähellekään semmoisia käytössä, mitä pitäisi olla ammattikiekossa, kun me joudutaan niinku haastamaan noita tilanteita, luisi niinku. Mutta en nyt sitä selittele millään, mutta tarkoitan aina, kun nämä haastatilanteet tulee, niin ne kuvat, mitä joukkueet saa, niin on samat, mitkä tulee tuonne suurelle yleisölle, niin on se vähän mielenkiintoista, mutta niiden varassahan tässä tietysti ollaan. Hyvä alku peliin, nostit sen esiin, ja sitten suurella sydämellä taistelun. Mitä muita hyviä juttuja tästä illasta mukaan? No ei nyt mennä eteenpäin, että se nyt aletaan. Tämä peli nyt on pelattu. Ei mitään, kyllä joukkue kyllä kaikki saa laittaa kentällä. Tämä oli molemmat joukkue kyllä taisteli tosi kova. Ei missään nimessä voi niin kuin tukistaa semmoista asioista. No Karri, lauantaina sitten odottaa loppuun myyty Satakunnan paikalliskamppailu Raumalla. Ei mennä pelillisiin juttuihin, mutta varmaan niin kuin tunnelman puolesta taas sellainen herkkupala loppuviikosta odotettavissa. Mitä fiiliksiä? No ei nyt ihan sinne asti vielä. Että huomenna palautellaan tämä peli ja käydään läpi ja sitten perjantaina valmistaudutaan siihen, että ei tässä valitettavasti ole vielä niin pitkällä ajatukset. Kiitokset päävalmentajille kommenteista, Jypille turvallista kotimatkaa ja Ässille tsemppiä lauantaina Rauman palloitukseen. Kiitoksia. Kiitos. No niin.